Se kun kanssa kun pelaa murre, se ampuu aina ensimmäisen randomin, kenet se näkee, ja sitten yleensä se on vielä minne. Niin kaikki menee Sakua karkuun vaan. Niin, se on perinteinen. Kaikki ampuu. Sä oot laatikossa Saku. Mä tarvitsen aseen. Mä voisin ottaa keiton. Niin mäkin tarvitsen aseen. Mä huija. Mäkin tarvii aseen. Elikkä pelaaks tää niinku silleen, että yksi meistä on idiootti. Yksi Joo, meistä on idiootti, murhaaja, no, joka idiootti. tapaa muut. Vähintään yksi. Nyt alkaa. Joo, mulla kanssa. Mä oon viaton, antako mulle ase. Vittu et pelakaa. Smoke grenade! Se on Saku. Hei! Joku vei mua asetusta maasta, kun mä hei, mulle. Saku. Vittu mä oottaa, näit kaikki mun Saku aseet. kutta pääs. Niin. Come back. Näytys. Vittu mikä pelle. Millä mä saan ton aseen tosta maasta? Millä ne saa pahittua pois? Et saa. Eikö on mulla se tossa? Aina se on minä. No se on Roope. Ja Saku yl... Ammutaan Roope. Mä ammutaan vaan Roopelle. Ei kato, on kuollut. Minä? Saku on Saku. Tulee sun to. Muuten kovalla peliä, nyt saatte vähän hiljemmin. Kaikki Mistä jotain nää Sakua tiedät, on turpaa. minä? No koska kukaan muu ei ampu sun. Roomeen siellä. No, Kuka kuoli? saattaa Kuka ne kuoli? kuuhumaan mun Roope huviboksi. Se on kyllä todennäköinen vaihtoehto. Ei ollut Roope. No sen on minä. Koska mä yllättäen taas ekana kuollen. Tai joku Mulla ei ampuu. asetta. Älä ammuu, mulla ei asetta. Ei mullakaan. Me on panoksia jollekin. Pystytkö sä heittää aseen pois jotenkin? Ei kiinnosta se jo aseesta, ei kiinnosta. Ui! Ampukaa Saku. Kiitos. Mikä vittua? Mikä vittua? Paska pelimuoto. Missä Saku on? No, koska Saku ampuu kaikkea, niin kaikki ampuu Sakuun, eikö se ole reilua? Mä saadaan nopeasti ja Minä kiirä vaan koko ajan. Ui vittu! Joka tulee tähän huoneeseen kuolee. Vähän potkii tää. Miks Roope ampuu? Roope ampuu mua. Itkin paniikki, kun mä otin Sakuja kaikki. Kaikki on näkyy. Vittu, pikkasen potkii tää Mä oon Mac-10. pihalta selkä. Mä oon pihalta selkä. Miksi Brandonilla on score 9? Miksi tää hyvä kattaa nyt on hyvä? Tapoin sut. Älkää ampuko mua sen tommaa. Hei. Yes. No nyt päässä kuseetta. Vitun raami, mä en kyllä ole nää ikinä raami enkä Sakuun. No ei minä mistä kun väittänyt, että minä en oo se. Paitsi silloin kun minä en oo se. Nyt on karma tippuu tässä. Moi Linti, moi. Mutta Mikä vitun karma? Moi Vai Linti. tuo? aina kun tuo raami, aina kun se on raami, niin se syyttää minua. Yllättäen mulla on Aina kun huono... se on raami, se syyttää heti jotakin muuta. Sanotaanko näin? Se Yllättäen... syyttää minua. Yllättäen mulla on huonoin karma. Oi helvetti. Mä ammuskelin vähän kaikkea X-roundissa, ehkä johtuu siitä. Ei, mitä tapahtuu? Mulla on Saku, saanko mä lyödä sua? Viatonta siis. No, Ei vaan, mennään heilumaan magnetostigeille. Mä haluan pitää nää ilmassa nää tavarat. Tää lyö näitä vitun tavaroita näitä tikulla. Magnetostig. Toisella napilla. No niin. Ei kun sitä... Sitä pitää panna vain kerran. Mä oon sillä... Mä tuun heitteleen tätä pöydällä käykö. Mä elän. Kella oli haalu. Se on Saku. jolle Se oli Saku. Ne on muuten Saku. Se on muuten aina Saku. aina minä. Sakulla oli haalikko. Jäntilläkin oli ase. Mutta Mulla on oliko se tiikle. läsnä silloin? Mulla on tiikle. Vittu sä edit haalikon menemään. Se oli ihan Saku. Mä... Vittu ei oo reilua, sulla on joku vitun mäkki, mulla on dessu. Tällä kun osuis ladon seinään. Mene vittu. Mäkin otan sen. Kuole homo. Tuu ääneköisesti. Roope voittaa vielä. Dogfight. Ei Saku tulee. Saku ottaa free. Ei ottaa ilmassa. No! Vittu homo. Voi antaa jotain arvoituksellisia Se on sisällä. Ohje on, että se on vitusti väärinpäin. Eihän oo. Joo, Oot. Oot. Vittu taas. on väärin. Ja nyt sä oot väärä esine. Nyt se lähti karkuun. Raami katteli äsken kaavioita täällä. Millä se pystyy? Nyt sun tulee askelia täällä. Kuppi kahvia. Vittu, kyllä rumpaa.
Ei Hei. paljasteta. Ei saa kertoa tolleen niin. Ihan noin syystä. Niin. Eikä me edes tiedä mikä sä enää oot, kun eihän me nähdään oot, ei me voi spekkaa sua. Niin ei voi. Me voidaan etsiä sua täällä. Tää olikin semmonen sana-arvoitus. Tota ei välttämättä kukaan tiedä. Sana-arvoitus. Sä olisit saattanut olla vaikka nestettä. Etkä niin varsinaisesti kahvikuppiin. No nyt sä paljastit sana oikeesti, se ei edes tajua kuppikahvi. niin olikin. Nyt mä löysin niin. Mä en löydä sitä. Kun mä en tiedä missä oli sen kahvikuppina, niin missä helvetissä... Mulla ei mitään kärryä mihin päin mappaan pitäis mennä. Ohjeita. No. Tää on trololololo. Nyt niitä ohjeita tai mä paljastan sen uudestaan heti kun mä löydän sen. Älä sano tota mitä mä sanon. Joo, nyt mä en sano, koska nyt on hauska. Löysit sä sen. Löysit sä. Sen verran voin sanoa, että tuo ei kyllä kuulu tuonne. Se ei mikään kuulu minnekään. Sä et kuulu. Nyt tää kuuluu. Nyt. No härskin näköistä kaikista esineistä tulee askelia, on aika hauska. Mä vihaan tätä mun esinettä, tää on ihan suolista. Jespetis aika kun Ei, Jere, kato missä. Kuka kuoli äsken? Et sä näe kyllä niinku täällä pöytien tuolia tuolla koko. Yks on täällä. Missä? Joo, no tule tänne toimistoon. Ei, Miksi sä Robin vaan tota proppia koko ajan? Kyllä kun mä haluan ihan eri jutun. Joo, no, tätä ei kukaan tajua. Aha, Mikä sä terve. oot nyt? Ei! Robe, tuo ei ole idea ottaa näyttöä, kun mä näin puolella. Ei mun... Joka tuoli! En minä halunnut tätäkään. Mene nyt pois. Kiitos. Hyvä. Robe huomataan, niin sä ottaa vittu näytön. Tuun kaukosäädin Jereitä. Tässä ei pelissä ikinä saa sitä esinettä minkä haluaa. Mä yritän ottaa kahvikuppeista ja pöydältä. Arvaa vaan onko mä näyttö ja pöytä ja laatikko, et edes mitään, mutta en ikinä se tavara minkä mä haluan olla. Ehkä mä varmaan koko mapin ympäri. Jos mä sytän... Elä. Aika etäisyttävä kun pullo tuli valoa päällä tänne. Mä voisin välkytellä sitä. Oot samassa huoneessa. Välkyttelen pitkiä. Pullo vipeen tävitettaa menee. Valot päälle. Kai se pistää ajovalot päälle, ettei tuu sakkoja. Robe antaa valomeri. Voiko tässä huudella? Joku muukin antaa valomerkki. Oi, pääsee musiikki. Mistä napista toi musiikki? F3. You Niin, underestimate. mun alta nää kahvikuppina. Mä en tajunnut sitä aluksi, mutta sitten mä käännyin ympäri ja katsoin kuinka se luistelee. Luisuttelee. Luisujentti. Vetää kahvikupillakin luisua. Muistakaa, että jos ammutte hiiren oikealla shotgunilla se on vahvempi. Se ampuu kummatkin piiput. Kummatkin piiput, kun se on vittu yksi piippu. Mä en tiedä miksi, mutta se ampuu 2 panosta, jos sä hiiren oikealla. Se ampuu kummatkin. No, päällekkäin piiput. Sisäkkäin. No ylälle alalla piiput. On sisäkkäin piiput. Ne on päällekkäin. On sisäkkäin. Homopiippu ja homohaulikko. Mitä helaa sellaisen? No 5 helannut päästä tähän irti. Busted! Ui! Jahtaat sitä. Vittu kun mä voin ampua. No! Olisi ihan hyvä, jos proppus ampuu. Jere oli jo... Kahvikuppi alkaa ampumaan. Jere oli jo hyvä piilo sulle äsken. Mä seisoin tuolina jotenkin päällä. Vittu. Mä seisoin vaan pöydän päällä tuolina äsken. Kuka ei huomannut, Jäntti vaan käveli ohi itse. Se karkuun.
Kuka muuten? No tää on kiva olla Raamikan kahdesta, kumpihan on murderi. Niin. Tiedätkö mitä Raami? Sen on minä. No. Ai jaa. Mä oon sitten. Niin. Se on Jäntti, Raami. Yksi murdereri riittää. En oo muuten vieläkään murderi. En mäkään. Nyt on sending pieni. Hienoa. Hyvä, ei tarvi mulla olla enää murhaa kun Jäntti tulee. Ja kun Saku tulee, no hyvä. Kun Saku on aina syyllinen. Se on Saku. Mm. Se on Se Saku. on Saku. Se on nytkin Saku. Nyt mä spektaan Mikoa. It's not me. I'm innocent. Ja mä sanon, vittu mä oon hyvää. Mä seurasin omia jalanjälkeen. Nerokas. Nyt mä pääsen. Dominoiva. Se nysvää jossain. Saako tässä muuten mennä pihalle? Okei. Haises. Joo, terve. Kuka on kuka? Mä oon Juliette. Kuka Mä oon on? vihreät suljet. Mä oon vihreät suljet. Niin on minäkin. Me Se on pois. Juliette. Hei, nyt loppu ere, et sinä on minä. Kuka lähtee? Se on Ei. Juliette. Se on Juliette. Ei, entä minä oo taas? Mä äsken 2 roundia peräkkäin. Miten Juliette vale? Golfi on pakko olla syyllinen. No sit se on kuka eikä Jere onkaan. Se on Jere tai Juliette. Tai molemmat. Kellä se on ase? Kella on pyssyy. Ase. Ei mulla sitäkään. Niin kerro, että kuka on kuka. Saku. Mä oon kilo paskaa. Kuka on Movemberi? Mitä vittua nyt vaan tapetin, kun mä katson Steamia täällä? Sometimes Hey, nyt. I dream about cheese. Jos sä tapettiin, niin Romeo murhaa ja varo, me pois. No joo. Tuli sieltä nurkan takaa, niin mä menetin aseeni. Mikä pois? Äijä, Nyt on päällä tälleen. jälleen jalkapäivä täällä. Ei! Mä en edes tajunnut, että mun olisi ehkä pitänyt liikkua tossa. Ihmis vaan lentää yhtäkkiä, kun tulee ovesta. Mun tavoite oli tappaa vaan yksi äijä, niin Mut sait hyvin hengiltä. kai kun sä kattelit mun silmiin niin äkäästi, pakko tuli tappaa. Aika se on Deus. Pissäkkä aikaa pysähtyy tämä. Noin, seis. Paikka. Hän seuraa mua. Seis. Ei tää löyä. Se on Viktor. Ihan varmaan Viktor. Mä alan pelaan prop-hunttia tässä näin. Se on Viktor. Ei löyä. Miten ei löydy? Ei vaan löyä. No Ei on se näy. Teemure Murder. On. Hui, Intian pyssymies, se on hyvä, se on varmasti. Mikä se servun nimi on? Joku Lindia, jotta... Juha. Juha ja kaverit. Vittu Viktor. Mä saan aseen ehätään. Oi, en saanutkaan. Ihmettelin, kun rupes kulun takaa askelia, mutta löytyi syy. Iipe. Annako Iipe? Tuu koita sitten. Nyt Foxtrotti me helvettiin. Ei mä jää jumiin! Annako Iipe? Sä heität mua läpi tuu. Lataa nyt saa. Annako Iipe? Ei jumalauta. Onks Martikaan hengissä enää? Päällä. Meni yli! No! Saku, oota. Ei! Nyt saa Nyt saat IP. Janki ottaa multa poskeen koko ajan. Saku laitoin osoitteen. Ai, ase on maassa sitten. Vitsi kun ois siistiä kun murreri vois ottaa se aseen vielä ampuu sillä. No joo. En tiedä, olisiko OP tän. Ei. Terve! Siellä on ase maassa. Ei se voi käydä vittu noin. Ei nyt vittu. Ei vielä tiipäkkää päällä. Mä yritin vielä varoa niinku vahteesta aseet. Vittu oli paskassa paikassa tuo ase. Otan kaikki. Tippuu kaikki. No mitä helvettiä? Miten sä teet sun minä? Kato, Kato, että aijaa siellä on jäppä. vaan 10 sekkaa pitää olla, että
eteenpäin. Ne ei kyllä mua saa ampua. Okei. Kuka täällä on hengissä? Minä. Takas sinne isoon toimistoon, Roope takas. Ne kun mä etin vihreätä paskaa, kun mä oon löytänyt 2 jo. Ase on maassa, pitää niin kutsui tänne. Ne ei kun mä etin uuden aseen. Mä en halua käytettyä. Sä oot pulassa nyt. No voihan vitaalis. Nyt jumalauta, löysin 3. Se oli niin hyvä, kun Jere sanoi, että se ei ainakaan uniformi ole. No kato, kun siinä pelimoodissa, jota mä oon pelannut, niin ei pysty murhaajan noukkimaan niitä. Niin mäkin luulin, että se on ihan mitään järkeä, jos sä oot kerran edes aseevi. Joo, Mä terve. ties missä oot. En mä tiedä missä mä oon. Kellään ase. Älä vastaa sille. Älkää vastako sille mitään. Ja sä puhut tuntemattomille. Moi. Wow! Wow! Siis oikeesti mun ammutaan toista suunnasta ja toista suunnasta tulee puukko. Tää ei ollut yhtään mukavaa. Mä joku pakitaan turvaa ja puukolta. Ammu sitä käteen, ammu se puukko pois. Aseelta. Oi, mikä laukaus. Milläs ne pystyy heittämään sen puukon? Oliko se oikein pystyy heittämään sitä puukkoa? Maalilaukaus. You are murder with the secret weapon. Joo, mulla on pasu. Murder on with a secret weapon. Mulla on patsuuka. Ollaan päällekkäin. Oho, sisäkkäin. Seksuaali. Joo, Mikä laukaus? vituuri. Mikä Eikä. se 10 sekunnin sääntö oli? Niin se ei ollut. Tuo oli mun mielestä 10 sekuntia. Oli siinä 7. Ei ollut mennyt edes 3 sekuntia siitä, kun mä olin saanut liikkua. No ei oo minun vika, sä oot hidas liikkumaan. Hei, ei saa nauraskella mulle. Antaako murhaajalle vinkkiä? No ei mu... Siitä jossakin vittu. No haista vittu. No joo. Äijä panee maa persisen kengellä vielä siihen päälle, kivaa. Ei, toi Lindi tappoi mut heti ensimmäisenä, kun mä kävelin sitä kohti, niin pam. Kunnon nekrofilia ei vaan nussii maa kengellä anaalin, kun mä oon kuollut. Onko se ikinä mikään? Täällä on jonkun ruumi. Vittu saatana. Niin, mä pelistä varmaan yli. Taas! Toista kertaa peräkkäin! Vittu mä oon hyvää tässä pelissä. Mikä on aina Matiasta. Onnistuisiko vielä 3. kerran? Mä onnistunut tosta vasta kerran. Mitä? Oskari, älä pompin noin. Tunkilo rauhoitus. No niin, voi vittu. Älä sano, että se oli se Oskari. Ja Roope huoneessa biisi. Se oli muuten se Oskari, eikö se ollut? Kiloa. Matias ammu hotelli. Puito on mua päin. Puukko Tuolla voi kädessä. pointsa jää. Ihan sama, se puukko ai. No menee nyt vittu. No kuolen nyt. Sillä on taas siinä hirveesti. Hirveesti. Missä se bystanderi nyt on? Ai haistoin se sun taktiiks. Wow. Hei, suojelemme. Okei, eli se ei... Kenelläkään En ei suojele, sä oot pyssyä. kuitenkin homo. En suojele, kun sä oot kuitenkin homo. Murhaaja takana homo. Mikä? Kyllä amiiskyykky siellä. Tää homo ja takamurhaaja. Kunnon amiiskyykky Foxtrotilla siellä. Hei tästä tuolilla. Et tuu tänne, et tuu tänne. Mulla on pelkki ruuhni. Heitä se puukko, heitä se puukko. Tuo on muuten nätti taktiikka. Heitä se puukko. Heitä se puukko. Me hakee se pyssy, se on siellä käytävällä se pyssy. Heitä se puukko. Heitä se puukko. Et sä vois lyödä sitä yli. Heitä se vittu vain. Aina mahdollisuus. Heittää se. Russees. Vittu saat. Vittu Rooma. Roope tuli ihan kokoustila. Papa ja uniformi. Oikeastaan mä oon täällä kokoustilassa. Tietää eikä... Onko onnistu? Kuoli. Nyt! Ei pitää vittu! Mitä helvet! Monta kertaa Jäntillä on kyllä vittu homo. Sä hakkaat maata, se ei osu sille. Sillä lenti veri. Mitä vittu?
Siis ei oo todellista. Mäkin ammuin sua aseella keskelle rintaa, lensi verta sut sinne seinään sun taakse, mutta sä Jäntillä on kevlarit. Ropea. Ei kiinnosta. Vittu. Käsi vaan vähän puukkoon näkyy, mä katsoin kasvi. Mä tajuin, että niin Kasvi vähän piilossa. Joku pelaa kroppia samalla. Sitten kun tulis vaan kahvikuppina vastaan pyssy kädessä. Täydellistä taas. se oli nopea. Aina osuu. Kari. Ilmaisia pörssi. Ai Julietti ammu meitä. Mä tuun selkäältä. Sen voi olla silloin näin. Voi. Okei, mäkin tuun selkäältä. Luota mut. Se on India, se on. Ei se oo. Oli se India. Eikö oli ihan mä sanon. Mä haluaisin löytää kerrankin joku bystanderin kenen kanssa silloin kun mulla on ase ja sitten etsiä sen kanssa sitä vihreätä, mutta kun ikinä kun kehenkään voi luottaa. Kyllä saat sen. Eikö vittu tuosta kuuluu haulikko? Vittu, nyt kun Joo, heippa. Vitu murhaentti, hyvää yötä. Nyt vielä Nyt muuten taisi joku laittaa. loppua joo.